selailin taas noita Ilta-Sanoman sivuja ja pisti tämmönen, tää on kai vanha uutinen, mutta tämmönen pisti tää uutinen silmään taas. Voiko toi? Eli toi auto käydä kahvilla. Voisi toi olla mahdollista, että toi kulkee kahvilla toi auto. Tota mitä me juodaan tossa, kun mä juon itekin jo vasta aamukahveja ja... Joo, niin. Tää auto kulkis kahvilla. Voikohan se pitää paikkansa? Kai se pitää. Joo, Ronpille terveisiä. Ja Viherhan Pasillekin terveisiä. Joo, tämmönen uutinen löytyi nyt. Tai on varmaan vanha tai... No uusi uutinen, vanha tai uusi, niin... Kyllä pistää miettimään, että voiko tämä olla mahdollista. Joo. Näihin kuvia, näihin tunnelmiin.